Tervetuloa. Robin, Kisu. Kaikki Kisu. Kisu kaikki. Eikö toi hyvä fiilis heti? Tää meidän yleisö. Hei, hienoa, että sä ehdit tänne. Itse asiassa tää oli meidän tuuri, että me saatiin Kisu vielä tänne, koska hän on huomenna konsertin jälkeen jäämässä tauolle. Koko Suomen kansa huokaa. Miksi? En mä tiedä. Mulla ei lähde enää ääntä, niin mun on pakko olla hiljaa vähän aikaa. Onko se, mutta se ei ole se syy, että sulle ei lähde ääntä ja sit sä jäät tauolle sen takia? No ei se nyt ole ihan. Tää on nyt tämmönen pieni hetki omaa aikaa ja sit taas katsotaan jotain. Okei. Okay. Mua kiinnostaa se, kun sä nyt sitten jäät tauolle, niin mitä sä meinaat tehdä tauolla? Meinaat sä erakoitua, muuttaa Lappiin, niin kuin mahdollisesti yksi meidän vieraista Se olisi ihan tänä iltana? mahtavaa itse asiassa. Siellä voisi olla seuraa Mä oon sulle. monta kertaa harkinnut. Jutellaanko taas taidehistoriasta? Ei kun musta on ihana kuunnella näitä juttuja. Jatkakaa vaan. Jos sun pitää säästää Tehdään me se ääntä. telepaatti. Mut mä en halua sanoa sitä, että joo, että hienoa, että sä oot täällä. Oi ihan hiljaa vai on nätti. Vaikka sä haluisit ja pyysit sitä, mutta nyt se ei käy, koska sä oot fiksu nainen. Sä oot jäämässä tosiaan sille tauolle. Mä haluan, että sä avaat sitä vähän enemmän vielä. Sä sanoit jotain, että sä oot 11 vuoden tauon jälkeen sä haluat palata takas opiskelemaan. Joo. Mitä? Mä oon nyt siis avoimessa yliopistossa. Ihanaa, että Suomessa on tämmönen oikeesti. Mä oon siellä nyt lukemassa taidehistoriaa. Aika Niin taidehistorian mielenkiintoista. perusopintoja. Mutta tää on vähän sama niin kuin Vesku sanoi, että se on niin kuin, mäkin kaipaan hiljaisuutta välillä ja olla välillä se vastaanottava osapuoli. Et kun levynteko ja keikat on kuitenkin sitä, että sä annat itsestäsi tosi paljon, niin musta on ihana istua 4 tuntia hiljaa ja kuunnella, kun opettaja puhuu. Ja, mutta silti sulla on tehtävä se biisi, minkä me tilasin sulta äsken Tee se siellä luennoilla. Samalla luennoivalla. tehän olette tehnyt aikaisemmin töitä yhdessä, eli sä oot tehnyt Veskulle yhden biisin. Joo. Ihan mielettömän. Aina tulee jotain. Aina tulee jotain. Millaista teidän yhteistyö oli? No sä kävit laulamassa Joo, mä kävin. äänet sinne Joo. ja tavattiin silloin. Ei me paljon ole tavattu. Niin me tavattiin studiossa siis. Se ei ollut musta kiinni kyllä. Mutta biisi on aivan mielettömän hieno ja ne sanat on ihan uskomattomat. Kiitos. Mutta oli ihana kuulla se lopullinen versio kanssa.